No niin, tervepä terve kaikille. Se on Eppinen GT täällä. Nyt ei oo 2 viikkoa tullut videota, sori. Vaikka joka päivä pitäisi tulla uutta videota, mutta sieltä tulee, mulla on täyttänyt 8 tilaajaa. Kiitos niistä, jotka on tilannut mun kanavan. Ja tässä mukana näissä jutuissa, että on ollut mukava olla. Tässä videossa ja tuon hopeanuoli tehnyt tän kentän ja hopeanuoli paino. Koska se puhuu joka päivä koulussa hopeanuolesta. Ja niin se antoi mulle 8 housut. Ja jos sä katsoo tän videon, mä oon saanut 2 tämmöistä. Jep. Ja sitten se antoi mulle 8 tommoset samanlaiset housut. Vahingossa ne. Moi.